kaikille, meikäläisen nimi on Jontaloks ja tervetuloa uuteen videopariin nyt sitten bändikerhoon. Joo, nyt sitten mennään bändikerhoon, aletaan hipsimään sinne päin ja... Joo, minäs laittaa vaatteitakin päälle ja meinasin kompastua omiin nilkkoihin. Joo. Tänään on sitten TikTok live kello 13.10, mut en mä tiedä, oleks nämä YouTube-video siihen aikaan, mutta kumminkin nyt sitten sanottiin. Näillä ei ole mitään tiettyä kelloaika, mihin videot tulee. Mun piti eilen käydä suikussa, mutta en jaksanut. Jos tänään. Ja huomenna sitten aletaan pestää hampaita taas jatkuvasti. Mä oon taas lipsunut siinä. Oi jes. Aletaan taas pestä joka ilta ainakin. Ja... Joo. Nyt minä lähtee bändikerhoon ja tänään on sellainen päivä ja joo. Tule roskaa ja kipu kiihottaa. Miksi kohtelee kaltoin elämäni sun? Joo, mä etin Spotifysta kiinnittää artisteita, mitä mä nyt kuuntelen aktiivisemmin tässä kuussa. Ja ehkä ensi kuussa, mutta en tiedä vielä, mutta... Siellä on aina neljä artistia, eli Viivi, Kostello, Ari Koivunen ja Ivan. Niitä sitten tulla. Kuudelimeen. Tässä kuussa joka ikinen päivä TikTok-liveissä ja YouTube-liveissä ja... Tänä onkin YouTube-livepäivä. Klo 19. Ja TikTok-live klo 13.01. 13.10. No,
jostain videoihin siihen mennessä tulee, niin yhteisössä on kyllä sitten tieto. Kun en eilen käynyt ja pistin sukat aivan turhaan pesukoneeseen, näin siis pyykkikoriin. Täällä sakutin lakanoita. Joo, ja huomenna on keikkapäivä. Ei ole työpaikalla. Työpaikan keikka meni jo. Nyt on eri paikassa. No reikäisen sukat, mutta antaa olla. Kattokaa, kenen nimmarikortti mä sain Tupukanista. Tää on ainoa tubettajien nimmarikortti. Toimistopoikien. Joo. Roskisuorma pitäisi siirtää, ettei ole konteissa. Täällä näin makaronilaatikko. En mä kyllä kenkin jaksan laittaa. Mä laitan nää talvikropsit.
Mä en tiedä, missä mun kesäkrokset on. Kaikki joku TikTokin mäki kysyisi, että onko sä tapparavani? No, miltä tämä näyttää? En mä muuten pitäisi tapparalippista, jos en olisi fani. On siinä tyhmä kysymys. Onko sä tapparavani? No, miltä näyttää? Mitä ne edes heitä kiinnostaa? Mikä mun lempibändi tai lempijoukkue on? Eikö se ole myös vähän niin mun yksityisasia? Onneksi bändikerhoon ei ole pitkä matka. Hyvin tehtiin. Joo. I'm back. Oi, oi, oi. Huomenna pitäis muistaa ottaa toi äitienpäivä korttikin töistä sitten. Mun en oo nää biisit. Tämä biisi varmuuden on mukaan. Jos niitä esineitä toisella kiteikalla näin sanon. Valot olohuoneesta on sammutettu valot. Entäs keittiöstä? On.
Joo. Tämä video taitaa olla nyt tässä se oma. Tilaa kanavaan näin toukokuunniaksi. Hyvää toukokuuta teille kaikille. Pitäkää lippu korkeana. Pian on kesäkuu.